No niin, kauan on Cyberpunk 2077 on täällä ja mä lähden tietysti pelaamaan sitä. Mä otan ihan normaalin, koska niinku haluaa näyttää. Ja nyt tässä on niinku ensimmäinen vaikea valinta, että mitä roolia pelaisi. Pelihän on itse asiassa samanlainen, mutta nämä taustat vaikuttaa siihen, että minkälaisia keskusteluvaihtoehtoja sulla esimerkiksi tulee. Ja mä ajattelin niin kuin ottaa korporaati. Mä voisin ottaa tietysti katulapsen tai sitten niin kuin kulkurin, jotka on omalla tavallaan tyylikkäitä. Mutta mä luulisin, että tällä mä pääsen metajuoneen paremmin käsiksi. Joten lähdetään korpola liikkeelle. Ensimmäinen hahmo on tietysti mies. Ja mä nyt tein viimeksi vähän tämmöstä hahmoa, mut. Tää näyttäis ehkä... Joo. Tää on niinku se, mikä oli trailerissa tää tyyppi. Ja sitten on tietysti... Oret, tää on arpoo meille niinku erilaisia vaihtoehtoja. Ja nyt tässähän on niin sanottu kitsch-tyyli, mikä on tyyli ennen tarkoitusta. Eli niinku... Okei. Onko nää nyt coolin näköisiä sitten? Ei missä vaikuttaa. Et niin kun... Niin. Mikä on itse asiassa coolia? Se, että sun on hirveet kybernetiikat ja tatuoinnit ja näin. Miksei se voi olla tietysti coolia, mutta jos me otetaan vaikka tää pohjaksi ja lähdetään vähän miettimään. Joo, ja... Tässä pystyy olemaan tietysti niinku... I'm V. Pystyy niinku myös naisen ääni olemaan, vaikka miehen näköinen. Se, että mitä on jalkojen välissä saatua alempana niinku... Ja mitä mä kattelin, niin tässä on niinku vähän kärsineitä näitä... ...ihoa. Et niinku tää on korporaatti, niin tällä pitäisi just olla tollanen ehkä niinku... Hienoja kylpyjä ja muuta hoitanut ihoa ei ole. UV-säteily ei ole päässyt hirveästi vaikuttamaan ja happosateita. Ja mä sanoisin, että tää on ehkä jos tekis vähän enemmän niinku japanilaistyylisen tyypin. Tää on Arasakassa. Ilmeisesti alussa tää pelihahmo, niin... Aika jännää, että se ei anna säätää niin kuin silmiä, vaan niin kuin ne tässä erilaisia presettejä käytännössä käydään läpi. Joo, selkeästi kybersilmät. Se sitten meneekin hetken aikaa. Tää on se vaikein osuus aina jokaisessa pelissä. Ei ihan pottu enää kuitenkaan. Ja siis yhtiöissähän on varmasti niinku kohtuullinen tota noin niinku kuri sen suhteen, että mitä niinku minkälainen saa olla ulkonäöltään. Tosin tää on niinku vastaa pakoilussa jotain sinne päin. Mistä tässä pystyy muuttamaan myös omaa ulkonäköä näin kohtuullisesti. Toi me käytiin läpi suu. Thank you.
kasvaakohan tässä parta. Witcherissä nimittäin kolmosessa kasvoi parta kerran. Mä sanoisin, että tää on niinku rikas tyyppi, niin tällä ei välttämättä sillä lailla niinku ole partaa. Ilmeisesti nää on niinku, siellä on kyberä sinne ja sitten sen voi niinku ottaa kyberlaitteen pois niinku, että toi niinku periaatteessa huoltoluukku. Ainakaan huomaamaton. Varmaan joku kännitarinan tyyliin tossa näitä on otettu. Lävistykset on vähän ehkä tyylisiä. Niin vanhanaikaisia. Pakko olla joku kultainen. Kultainen niinku korvarengas, koska miksi ei. Sanotaan nyt, että hopeinen ehkä, mieluummin. Vai kromi piti. Kromi olisi sillä vähän vihertävä tässä, jos sen... Ahaa, mielenkiintoista meikkausta. Nyt voi kytkeä pois päälle ja pois, koska miksi ei. Pieni arpia pitää olla. Okei, on pieni. Okei, voi olla vakina ja kaksi penistä. Okei, eli ne ei tehnyt sitten enempää versioita. Tai sitten voi Mr. Studin hommata itse pelissä. Okei. Tässä pystyy säätämään. Taidaan me ylikompensoida. Mä oon vähän pettynyt nyt tähän värivalikoimaan. Eli loppujen lopuksi, vaikka on, siis tämän pelin niin kuin hahmoluontia on suitsutettu, niin silti niin, mä en oikein tyytyväinen tähän, vähän turhan baby face, mutta ehkä se on niin kuin tarkoituskin, että se on, olisiko erilaisia leukoja. Sitten niin tää hahmoluonti, eli periaatteessa mä haluan olla hakkeri ja cooli vaikuttaa keskusteluun ja kriittisiin ja muuhun tällaiseen näin, niin 7 pistettä pystyy pistämään 3 minimissään. Voisin pistää, näitä tulee kun nousee tasoja, pari pistettä, eli siinä mielessä niin kuin no hätä, mutta kannattaa olla hyvä jossain. Eli niin kuin cooli ja älykkyys. Refleksit on vähän pepusta, mutta ehkä sillä pärjätään. Nyt se vielä niin kuin hyväksyy, että haluatko varmasti olla, niin... Vähän babyface tosta nyt tuli, mutta katsotaan.
aika nopeasti tuli tehtyä nimittäin. Stressin takia. Jackie on tän kaveri. We had a leak. My boss called. Dragged me in because we had to intervene. Everyone at Night City HQ is on edge. But no way you're fucked, right? You're the one who fixes other people's shit. Jackie, if you work in Arasaka counter intel, you're always fucked. Hyvin todettua. Vanai. Don't worry about me. I'll manage on my own. Buena suerte. Joo, tää on first personista. Kuvattu. No. Are you all right? Nyt työntekijät vessassa tupakalla. Niinpä tietysti. Tässä oli ainakin, mä kokeilin tätä vähän aikaisemmin, niin oli ikävä graafinen bugi, joka on näköjään korjattu Arasakalla. Arasakan saavutuksia. Rio Generalissa on ollut terroristisolu. Käystä. Motivointi viesti niin työntekijöille. No, tämä on aika kova juttu, että Arasakan niin henkivartija suojelee niin kuin, eli tässähän on ollut aikaisemmin niin kromisodat ja Arasaka on itse asiassa niin kuin, tänne Night Cityin päässyt takaisin sillä, että ne on tukenut niin tän Night Cityin niin kuin, ja North California niin kuin vapaa statein niin noita omaa itsenäisyyttä on ollut niin kuin Yhdysvallat eli uusi USA ja vapaa niin kuin statein niin sota. Aika hyvä. Joo. Päivitin Nvidian niin ajurit niin korjas niin graafisen ongelman tällä aikaisemmin. Hetken aikaa kokeen niin tätä aikaisemmin. Got held up, but I'll tässä be right aina there. Aikaa, vähän. Frankfurt. That Abernathy bitch will probably dump it in our laps. Ugh, hanging up. I'll be in my office. You hurry up. Joo, tuosta noin niin videosta, että niin kuin Saburo Arasaka, joka on vielä elossa jostain syystä, niin se on ollut keisarillisen Japanin lentäjä. Join us after the break to hear what happened next. Militech hit three of ours. Now we're evacuating the rest of our facilities in that part of Europe. What's the status of the three? Tässä on itse asiassa tämmönen valokuvamoodi, mistä voi ottaa niinku kuvia. Voi ottaa vaikka first personista. Ja mitä me nähdään tässä itse asiassa on tiimi. Eli nämä toimii tiiminä firmassa, kun ennen vanhaan niin kuin Cyberpunk 2020 se oli enemmän sillain niin kuin
että se oli Mad Men tyylistä niin kuin se firman toiminta, että sä oot joku toimari ja sulla on jotain orjia kautta työntekijöitä ja sä et hirveästi niin kuin tee töitä, mutta tää on niin kuin, Cyberpunk Redissä oli se, tuli niin kuin roolipelissä, joka vasta ilmestyi, niin korporaatin erikoisominaisuus on tiimityö. Ja tämä on itse asiassa tämmöinen mielenkiintoinen havainto tästä näin, jonka välittömästi tein, että niin kuin, tässä on itse asiassa korporaattitiimejä nyt. Okei, täällä on, saisi nyt kaikenlaista efektiä tähän näin, niin. Tästä on tänne tietysti stickerillä. Aha. Kyllä. Otan tästä näin niinku tuon ruutukaappauksen. They're dead. Once everyone else is safe, we'll issue a statement to the media. Saying what? A tragic accident during routine security system maintenance would be my bet. Ja tää on aika hyvä, että tässä tulee heti tänään suuryritysten niinku välinen niin Mr. Jenkins. Hey, V. He's in his office. It's been ages. Ha, joku muu, mitä ne... It's me, Frank. Tunnetaan tää tyyppi. Icefall. I didn't know you were in Night City. How've you been? You know how it is. A week ago I was still in Cape Town. I heard you're in counter intel. Must have a shit show on your hands right now after Frankfurt. Mitähän sieltä tapahtunut? Jenkins is your lead, right? Is he what everyone says he is? What's everyone say about Jenkins? Mitä ihmiset sanoo Pomosta? He's effective. Like any psychopath. Psykopaatti. Apparently, he's gone a little crazier lately. Hey, he's in a tough spot. The director was supposed to greenlight his promotion when the Japanese arrived. She stabbed him in the back instead. And you, who do you work under? Abernathy. She's really good. Came up with the whole Cape Town ploy on her own. Abernathy. The bitch who burned my boss in the promotion to Spec Ops director. You know how it is. Things happen. Yeah. They do indeed. Tell me about the op in Cape Town. Operation Cargo. You know about it? Arming local conflicts in Africa. I didn't know that was you. It was me. Turvallisuusyhtiö aseistaa kapinallisia. Into the ocean. They had to be pulled out using borrowed fishing boats. Same old circus, but hey, that's how wars are won. Listen, sorry, in a bit of a rush right now. We'll talk another time, okay? Sure, sure. Good seeing you again. Tulevaisuuden toimistotyöntekijöitä. Emergency protocols active. System security confirmed. 3 dead. Already, this is not minimal. They'll make sure that stops at 3. Besides, the bigger issue is taking control of the boat. Stiffs are one thing, but we can't afford to lose that life. Just had licenses to pull. Don't look, but that's him. Jenkins' boy. Jenkins' poika. Please enter the antechamber. Granted. Are you online? Have a seat, Pete. Be right with you. We have to handle this voting issue before we lose our bases in the Sea of Clouds. They're about to begin. What's the situation? Sea of Clouds. Euroopan avaruusjärjestö. Tai sen johtoelin. Yeah, you know what to do. Start now. Pistettiin pari tyyppiä hengiltä. Director Abernathy. I watched the vote. What the hell was that? A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. Eliminoidaan ongelmia. I got rid of the problem. I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council. Do you understand what the cover-up will cost? We would have lost the license. Now we gained a week. That's a win. Path of least resistance always. No nuance. Has you written all over it.
Huh. We're not done talking about this. I hate that bitch. I always have. This isn't the first time Abernathy set you up. No, not the first. Smeared me in front of Japanese execs, so she'd be Pomonosi ylös, niin saa itsekin pitsi. Jaaha, tää nolas sen esimiesten edes. Now she's holding a gun to my head to make sure I don't try anything. Uh-huh. But she won't pull the trigger because she needs me. I do what she doesn't have the guts to do. Divide and conquer. Effective strategy. Effective. What would you do in my position? You have to defend yourself. Remind Abernathy you're not her doormat. You're right. Mä yritän pelata vähän tylympää tyyppiä tällä kertaa. No. Seems we see eye to eye on this issue. Korporaatio-ongelmia. Take this. Kokeillaan tätä näin kuvaamista. Droonin kamera. Okei, tän nyt pääsee myös kääntämään ja vääntämään. Okei, eli tässä pystyy... Se jää typeriä kuvia tekemään myös. Se on aika jännä, että pystyy säätämään tätä. Okei, se voi hukuttaa pois tuosta näin. Tää näyttää tosi tota noin niin film noir -tyyliseltä. Näitä paljon. Ahaa, kybermuklokeja. Johnny Silverhandista. On nää aika hauskoja. Kaikkea mahdollista. Nää on ihan hirveesti.
jos mä haluan tän pois, niin mä joudun... Okei. Okay. Nyt meni ympäri. Kuka paljon... Okei. Okay. Näitä voi olla useampia tämmösiä. Voi heittää kesken perin vaan niinku... valokuvausmoodiin. Miten pidetään? A data shard. Proof of my trust. Aha. Go on, take it. Tää ei tunnu hyvältä idealta, mutta joo. Joo. It's what I've collected over the past weeks. Biometrics, trauma team card, names of her closest associates. Driver, chief of security, lover, lover's husband, everything. Okay, use it and make sure Abernathy won't be a problem anymore. You said it. I need to defend myself. If anyone finds out we even talked about this, I'll go down with you. That's true. But everyone knows you only made it to where you are, no, thanks to ihan hyvä pointti. So it's not ollaan like niinku they could ever believe you played tähän part in it. Tähän ollaan kahlittuna, vaikka tota noin niinku äijä meniskin alta, niin... I refuse. Don't ask stupid questions. This isn't a request, V. We seem to understand each other. Take this, too. Uh-huh. Credit chip transactions are traceable. Paper disappears as soon as you spend it. Money, What can I say? Use this money only. Find the right people for the job. No corporate affiliation. Aha, uh-huh, okay. And for the core task, use someone you know inside out. Are we clear? Check in. Yeah, I think we're clear. Good. In that case, I'll await your report. And good luck with it. I have my AV waiting outside. It's yours to use. And don't disappoint me. Isolle korporaatille kostaa. Onko tämä turvallista? Ah. I need an analysis of the legislative procedures for lunar base licenses. Okei, ne Q-tukikohtaista kiistelee. Yes. Yes, the Sea of Clouds. Black clinics operating outside earthly jurisdiction. Okei, eli mustia klinikoita siellä Arasakalla. Of course, unofficially. No, not yet. We're just exploring options for now. On the authority of Director Abernathy, yes. Työn naisen vaikutusvaltaa tää käyttää. Hyväksi. I have those reports you asked for? Mm-hmm. They were supposed to be ready yesterday. I know. But I have them now. Send them to my inbox, and you and I will have a word about this later. Hey, V. You alive? How stinks in the Viper Pit? Viper Pit. Couldn't have said it better. You in some trouble? Not yet. Right now, I just need a soul I can trust. That kind of sounded like a yes. Meet me at Lizzie's. Be there in an hour. Oh, I didn't say anything of the sort. That's right. No comment. How many times do I have to say it? Mä kattelen vähän ympärilleen. Siinä on kahvinkeitin, jokaisen työpaikan tärkein laite. Toinen kahvinkeitin. Mokkaa vaan, niin... Mitähän nää juo? Mitähän nää taitaa itse asiassa saattaa täällä juoda ihan oikeita kahvia, kun nää on kuitenkin korporaatteja. Alemmat luokat vaan impaa jotain kemian teollisuuden jäteallasta.
I need your stamp on something. It's possible one of our assets was exposed. Is it Frankfurt again? Uh-huh. No, different issue. Local. Tell me. Quick version. Our agent at Biotechnica suspects they might be onto him. Biotechnica on they recently granted him red security clearance. That's top. He's been fishing for dirt, but it's been slow. Your point. They're clean. Like we run orphanages clean. Bleached server clean. We suspect they flagged him and are feeding him phony data. Should we greenlight exfil or let him keep looking? Projected risks? Limited threat to life, not Biotechnica style. Blackmail's possible, leveraged against false accusations in the media. The guy has kids, he'd crack. Nah, I'm on tiukka korporaatti. Keep him there digging. We invested way too much getting him that deep to back out now. You sure? Do I really need to repeat myself? Oh, of course not. Kristallipala, se on avaruusasema. Nyy-USA, eli NUSA. Valitettavasti Militech näiden pahin kilpailija on Yhdysvaltojen hallituksen kanssa samassa vedissä. Jaha, intranettiin pääsee. Kuusi puolustusoperaatiota, viisi hyökkäysoperaatiota. Vähän teksti menee pois. Latinum traumatiimin kortti. Mitä on tappanut aikaisemmin Militechin vakoojan? Pekki Plaza. Tästä tuli toi sarjakuva mukana tämän pelin ennakkotilaajille. Tää 34 päivää siitä, kun joku on murhattu siellä. Night Cityssä kuolee hieman useammin porukkaa. Delamainen autopaketti. Mä en nyt ihan unohdu. Okei, Militechin face Donald Lunde on vaihtunut, se on nykyään Lucas Hartford. Jonkinlainen sotilas. Mies myöskin todennäköisesti. Militechin implanteista löytyy asbestia. Sitä pistetään Max Tacon menossa. Se on 99 kyberpsykoa pysäyttänyt. Vain 4 siviiliuhria. Ja 6 kriittisessä tilassa.
Aha. Niin, että Watch ei halua näyttää uutisia. Downissa on massamurha. Tää itse asiassa taisi olla tuo ihan niinku oikeana sivustona webissä siis. Siis niinku meidän webissämme. Stop Myers. Jaha, semmonen. No, otas. Traumatiimin kortti jonkun. Siellä on Witcher tota noin niin lehti. Cognitive booster. Huumeita vaan, no niin. Sitten vaan töihin. Vähän huumeita, niin nyt hoituu varmasti työt hyvin. Searching for dirt on us now. Sama team. Lunar bases are huge to them. They won't forgive us for this. No. Did you see the report on the vote? I mean, shit. The world's going to tear us apart when the word gets around. The world's never going to find out. And the few who do know the truth, they won't know it for long. Ruukin alkaa kasaantua. Access granted. Oi. AV. Luksus AV vie kaiken lisäksi. Please provide your destination. Bring up district analytics. Increased NCPD presence and activity has been reported in Haywood. No official statement has been forthcoming. Intercepted radio communications suggest MaxTac has been sent to the area. A widespread power failure has been reported in Santo Domingo. All other districts exhibit activity within expected parameters. Destination, Lizzie's Bar. Noted. En route. This is M54 News broadcasting with a breaking story for you. A conference of the European Space Council screeched to a grisly halt following a failure in a neural stabilization system. Five European Space Council members are dead, while three remain in critical condition. Authorities are still looking into what might have caused this shocking incident. The council members were all wearing Biotechnica-provided devices. The corporation's representatives have, as yet, refused to comment. Our reporter is on the scene. We'll have updates on developments as they come to light. Stay with M54 News for the latest. Cyberpunk City oikein kunnolla. Mahtavia hologrammeja. Ja men smell. Öljy, tietysti. Mielenkiintoisia rakennuksia. Hello, V. Yes? We weren't scheduled to connect till the end of the week. Quantified Satori received notification of a somewhat troubling biometric reading. I felt I should call. Uh-huh. Is everything in order? I'm dealing with a temporary nuisance. Nothing you should worry about. Just think back to our last session. The neuromotor relaxation exercises three times a day, they'll soothe and lift your spirit. I know this. Sure, okay. See you later. Henkilökohtainen valmentaja. Tyylikäs kyberpunk kaupunki.
Jopa niin tyylikäs, että mun täytyy ottaa valokuva. Oho. Peli ei oikein pääse jatkumaan, kun Rami ottaa jatkuvasti kuvia. No joo. Lähdettiin keskustasta ja lähdettiin lentämään. No designated landing site has been detected at the destination. Find a spot close to the bar, as close as you can. Fuck procedures. Fuck procedures. Initiating landing sequence based on new parameters. Fuck. Joo. No, ehkä Tesla ei enää tapa ihmisiä 77. Psycho suit. This look like a landing pad to you? Could have fucking crushed us. Jesus Christ. Okay, no, hey, we ain't looking for no beef with you. Uh-huh. Deal with the logo. Leave me alone. Seems trouble wants in. Oh, and why is this happening? I don't want any trouble. Just here on business. Good to hear. Welcome to Lizzie's. Päästi sisään. Hakkasin pari tyyppiä. Tervetuloa baariin. Seen enough? Now fuck off! Okei, mukavia ihmisiä. Joko se joogaa tai sitten se olisi bugi. Niillä on ne on aivotaan siinä, eli tämmönen virtuaalinen simulaatio periaatteessa. We went there yesterday. Drawn up land. Oikein tää tiipoutti. Muutamia vielä pukeja näin. Grab one last drink. Don't even start. Mielenkiintoinen klubi. Hän ei kestänyt alkoholia vai mitä aineita. No ne on näköjään. Aistisimulaatiossa kaikki. Yksi, joka käyttää It's good to see you too, Jack. How you been? Got sparks flying between the Valentino boys and Maelstrom. Eddie's there for the taking, as long as you don't get flatlined. Yeah, I know how it is. Can't complain, but we ain't here to shoot the shit about me. Let me hear about this problem of yours. Jackie, before I start, this stays between us. Por supuesto. I'm serious. This thing, it could ruin me. So could I.
do realize who you're talking to, right? The guy who's done this before. Remember what happened in Mexico, at the border? I peep one word. I know, you saved my ass. If word about the cartels had gotten out. But it didn't. And this won't either. That's why you came to see dear old Jackie. Data shard. Take it. Vähän vaan. Uusi petikko. What do you think? Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No trail. Hard eddies only. Got the money. Full crew job for sure. Techie, maybe two. A runner with a gold-plated brain. And a driver with wheels from hell. Not to mention, a solo. Piece I'm missing. That what you need from me? My trigger finger to zero this lady? Delicate situation, I know. That's why I need somebody I can trust. It's a hit job, plain and simple. You know how Arasaka operates. Okay, maybe you don't. This isn't a professional request I can refuse. And I am. You should too. Now, what do you say we liquor up and talk life? Gracias, mamita. Double tequila with grenadine and lime. Nothing better for drowning nerves. To this. Was that a toast? What the hell does that even mean? You raise a glass to your mama, your hermana, to the mamacita you'll meet at the bar, but this doesn't say a damn thing. To this. This job and all the rest of that corpo bullshit. You know what it is? Un pacto con el diablo. Been saying it all along. Soldier sold to those Arasaka fuckers. Today, they got you to zero somebody. Tomorrow, they'll get somebody else to zero you. This is the century. You think I have a choice? If I refuse, they take everything and leave me nothing. Well, let them. They'll also take the fist they got gripping your balls. I don't know about you, but I'm pretty picky. Maybe you'll always be within reach. Always. Hey, you lost? Got a problem? Yeah, is that right? You're from Arasaka HQ. Is there a problem? Are you here about Frankfurt? We're here for you. Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with us. Name and department again? Didn't quite catch it first time around. Fuck! How you feeling? Pretty sharp dive. Your access to company networks is hereby revoked. In 2 minutes, any company cybernetics in your possession will cease functioning. Give us the data you received from Jenkins. This will conclude termination procedures. How the hell did you find out? That is not your concern. The data, now. Ei muuta vaihtoehto. Information's on the shard. Smart choice. Done. With the formalities? Yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding her of a piece of rot like you. Stand up. You're coming with us. Come on, move it. Spinning. Fellows might have forgotten just how far from home you are. I'm not sure this body was your style, let alone a healthy option. Hyvä, että on kaveri. Is that a threat? Well,
you start shooting, maybe we join in, huh? Before you know it, somebody might die today. We have what we came for. What do you do for now? Huonosti menee. Jacki pelasti tilanteen. Dodge one there. B, how you feel? You all right? Like shit. My throat's like sandpaper. I'm not sure I can breathe. It's like when my little primito was ditching drugs. Nasty chills, trembling hands, cold sweat and dry heaving. Yeah, sounds about right. Hey, should I get you to a ripper? No, who might help died? I guess, maybe trauma team's on its way. TT policy's gone, Jack. So are my biochem controllers, company pad. I mean, they've seized my bank account. Kaikki lähti. Not frozen, seized. Jesus, these fuckers move fast. You sure you feel okay, though? I mean... Give me a minute. Get my shit together. That'd be that, Jack. Just lost control of my life. Completely. I'd say you got it back. You couldn't say no to him, so they sent it to you. This is a turn for the better. You'll see. Besides, you haven't lost everything. About to say, I still have a friend? That's sweet. No, dumbass. You still got that wad for the hit job, don't you? Probably some fat-ass chunk of cha-chain. Just right for a new start. Mm. That's right, fool. Buckle up. Hey, you hearing all right? You look so high. V! Hey, hermano. Your new life? It starts now. Jaha. Potkastiin pois yli yrityksestä. Hello there, Night City! Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once, and now stops you to ask if you got a smoke for her. Tää on väliä animaatio kyllä. Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. Padre. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan Blackhand and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first. Jackie sai kans vähän turpiinsa. Tää aloitti keikkaa Jackien kanssa. Know where you'll find most of them? The graveyard. Tää on ihan pointti. Matters not where you're from. What matters here is the walk you walk in Night City, the city of dreams. Sano uuden kämpänkin.